Huomenta. Mitä tänään tapahtuu? Meillä on leiri. Mitä tehdään leirillä? Ohjelmaa. Varttiaikaa, tai me tehdään ekaksi tavoitteessa, kerrotaan vielä leirin sisältöä, jos lähdetään näyttämään. Niin stunttiryhmissä tehkää 2 tavoitetta leiripäivälle. Eli jokainen stunttiryhmä keksii 2 tavoitetta. Mitä me tehdään nytten? Asetetaan ryhmille tavoitteja. Meneekö hyvin? Joo. Mahtavaa. Onko hyvä fiilis? Joo, meillä on tavoitteena tämmönen kissa. Ja me tavoitellaan, että jokainen hittoisto paljastaa yhden kirjaimen ja me tavoitellaan täällä kissaa. Miten meni ekat treenit? Hyvin. Ihan ok. Mitä me tehtiin? Me tehtiin opening ja sitten kissaa ja ykköstuntia. Leiriä, tää on vika tunti ja nyt me tehdään pyrtsejä. Meillä on vielä kapuvarttilainen, niin varmaan loppuu. Jep. Moi, kiitos kun katsoitte vlogin. Tää oli tästä. Moi moi! Huomaat ton eroahdistuspuhelimista kuin zombit ruumiin ympärillä. Puhelin on tärkein.